Moi! Tänään 12. päivä helmikuuta on hieno päivä, viittomakielen päivä. Tänään 12. päivänä helmikuuta Kuurojen palvelusäätiö ja Turun ja Kaarinan seurakuntayhtymän Kuurojen työ julkaisevat oppaan. Opas viittomakieliseen saattohoitoon. Opas viittomakieliseen saattohoitoon kertoo, mitä erityistä huomioitavaa viittomakielisessä saattohoidossa on ja antaa ohjeita ja neuvoja ja vinkkejä sen toteuttamiseen. Opas löytyy vihkona ja internetistä osoitteesta kpsaatio.fi. Hyvää viittomakielen päivää kaikille. Heippa!